Arvoisa rehtori, arvoisa vararehtori, arvoisa dekaani, hyvät kollegat, hyvät juhlavieraat. Lämpimästi tervetuloa Porin yliopistokeskuksen Tiedeareenan iltajuhlaan. Tämä on 10. kerta, kun Tiedeareenan iltajuhla ja Tiedeareena järjestetään. Meillä on tänään ollut talo täynnä tapahtumia. Täällä on ollut kauppakorkean väitöstilaisuus. Meidän tutkijat ovat esitelleet tekemänsä tutkimusta yleistajuisesti kymmenissä esityksissä. Tiedettä on popularisoitu Bar Kinossa Science Slamin merkeissä ja onpa puhuttu filosofiaakin. Ja nyt siis tämä iltajuhla. Kohotetaan maalia ja nautitaan tästä illasta yhdessä. Tervetuloa. Arvoisat juhlavieraat, on todella suuri ilo ja kunnia puhua täällä Porissa Tiedeareenan iltajuhlassa. Ja kuten juuri äsken kuulimme, kyse on 10. kerrasta Tiedeareenan historiassa. Ja kulkueeseen, kun järjestäydyimme, niin tämä on ensimmäinen kerta, kun tämmöinen kulkue on ja sitä kautta tämmöistä tiedeyhteisön tapoja otetaan käyttöön täällä. Kiitän järjestäjiä tästä minulle suorusta mahdollisuudesta. Ollaan itse asiassa luomassa tässä perinteitä tänne Poriin tässä suhteessa. Tämän päivän ohjelma on erinomaisen hyvä ollut ja konkreettinen osoitus siitä, että Porin yliopistokeskus on aito yliopistoyhteisö. Tiedeareenassa ei kyse ole vain akateemisista seremonioista, vaan ohjelma koostuu lukuisista erilaisista tilaisuuksista ja tapahtumista, joissa on monipuolisesti tieteellistä sisältöä. Olen todella vaikuttunut Tiedeareenan ohjelman laaja-alaisuudesta ja korkeatasoisuudesta. Tämän vuoden aikana Porissa ja yliopistokeskuksessa on tapahtunut runsaasti korkeakoulutuksen ja tutkimuksen alalla. Kesällä täällä käytiin jatsien aikaan Suomi-areenalla vilkasta keskustelua korkeakoulutuksen tulevaisuudesta ja kehittämisestä. Harvoin yliopistojen ja ammattikorkeakoulun toiminta saa näin näkyvän roolin mediassa. Kesällä julkistettiin myös Länsi-Suomen osuuspankin 1 000 000 euron lahjoitus satakuntalaiselle yliopistokoulutukselle. Tämä on selkeä osoitus siitä, että Porin yliopistokeskuksella on alueen toimijoiden vankka tuki. Porin yliopistokeskuksessa tehtyä työtä arvostetaan ja sillä on suuri alueellinen merkitys. Olen ollut viime aikoina havaitsevani useita myönteisiä merkkejä yliopistokeskuksen yksiköiden yhteistyön lisääntymisestä sekä opetuksessa että tutkimuksessa. Tästä aiheestahan emoyliopistojen rehtorit keskustelevat kokouksissaan joka ainoa kerta. Me näemme tässä edelleen paljon hyödyntämätöntä potentiaalia, jota ei pidä jättää käyttämättä. Ja kyllähän niitä rohkaisevia esimerkkejä löytyy runsaasti. Porin yliopistokeskus ja Satakunnan korkeakoulusäätiö ovat neuvotelleet Tampereen teknisen yliopiston ja Turun yliopiston kanssa pelillistämisen lahjoitusprofessuurin perustamisesta yliopistokeskukseen.
Pelillistämisellä tarkoitetaan pelien dynamiikan ja mekaniikan soveltamista eri ympäristöissä, kuten erilaisissa verkkopalveluissa, koulutuksessa tai työelämässä. Pelillistäminen on merkittävässä roolissa monissa yliopistokeskuksissa käynnissä olevissa tutkimushankkeissa ja koulutusohjelmissa. Tampereen teknisen yliopiston Porin laitoksella tutkitaan pelaamisen ja pelien tekemisen merkitystä oppimisessa. Turun yliopiston digitaalisen kulttuurin oppiaineessa on käynnissä Suomen Akatemian rahoittama projekti Leikillistyminen ja pelillisen kulttuurin synty. Tampereen yliopiston Porin yksikkö on mukana suunnittelemassa oppilaan kohtaamista opettavaa koulutusalan peliä. Ja tänäänhän me kuulimme rehtorikokouksessa, että hanke on etenemässä hyvää vauhtia ja professorin rekrytointiin päästään ihan lähiaikoina. Kannustan kaikkia yliopistokeskuksen toimijoita nykyistä selvästi aktiivisempaan yhteistyöhön myös Satakunnan ammattikorkeakoulun kanssa. Ennakkoluulottomalla asenteella tarjolla on monia hyvinkin erilaisia win-win-kumppanuuksia. Olen useasti todennut, että Porin yliopistokeskukseen sisältyy Aalto-yliopiston toimintaidea. Kun tähän lisätään tiivis yhteistyö ammattikorkeakoulun kanssa, ollaan Tampere 3-mallin jäljillä. Ja tästäkin asiasta päivän kokouksessa saatiin uutta myönteistä tietoa. Onhan täällä tehty selvitystyö, jonka pohjalta nyt sitten vaan on paikallaan lähteä konkreettisesti etenemään. Hyvät kuulijat! Tämän päivän Suomi on monien ankarien haasteiden edessä. Vaikeisiin kysymyksiin ei ole kuin vaikeita ja ikäviä ratkaisuvaihtoehtoja. Maamme menestys on tulevaisuudessa entistä enemmän riippuvainen uudesta tiedosta ja korkeatasoisesta osaamisesta. Ilman niitä Suomi menettää mahdollisuutensa rakentaa kestävää kasvua ja hyvinvointia. Koulutukseen ja tutkimukseen panostaminen on investointi kansakunnan tulevaisuuteen, ei vain menoerä valtion budjetissa. Korkea koulutus ja tutkimus ovat paras tapa ylläpitää Suomen kilpailukykyä globaalissa toimintaympäristössä. Kilpailu opiskelijoista ja tutkimusrahoituksesta kiristyy ja kansainvälistyy jatkuvasti. Nyt meidän kaikkien pitää tarkastella rehellisesti omat vahvuutemme ja karsia liian kalliita kehittämistoimia edellyttävät heikommat alat. Tutkimuksen osalta profiloitumisen pitäisi olla helppoa. Katsotaan vain, millä aloilla ollaan kansainvälisessä kärjessä ja millä aloilla kansallisesti merkittäviä tutkimuksen tuottajia. Jos tämä on vaikealta tuntuva harjoitus, on strategian kirkastamisen ja johtopäätösten aika. EU:n Horisontti 2020-ohjelma on historian suurin tutkimusohjelma. Siitä on kyettävä kotiuttamaan entistä enemmän rahoitusta suomalaisille tutkijoille. Muutenkin meidän pitäisi ottaa vakavasti eurooppalaisen yhteistyön mahdollisuudet tutkimuksessa ja myös koulutuksessa. Uskon, että kaikkia osapuolia hyödyttävään yhteistoimintaan ja työnjakoon on tarjolla paljon uusia mahdollisuuksia. Koko Euroopan yhteinen teema on entistä monimuotoisemman opiskelijajoukon yksilöllisiin odotuksiin vastaaminen ja toisaalta työelämän ja yhteiskunnan tarpeisiin vastaaminen. Haasteet ovat hyvin samankaltaisia lähestulkoon kaikissa maissa. Pienenevät ikäluokat pakottavat korkeakoulut rekrytoimaan opiskelijoita kansainvälisesti. Ja sen pitäisi olla helppoa, kun korkeakoulutuksen kysyntä kasvaa edelleen kaikkialla maailmassa. Usein käy niin kuin meillä, että muu yhteiskunta ei ole kansainvälistymiseen yhtä valmis. Suomessa erityisen paljon osaamista jää hyödyntämättä, kun edes täällä tutkinnon suorittanut maahanmuuttaja ei sijoitu suomalaiseen yhteiskuntaan ja työelämään. Maahanmuuttajat ovat monissa maissa kärkiosaamisen taustalla. Me emme ole onnistuneet integroimaan omaa maahanmuuttajataustaista väkeä kunnolla.
Työllistyminen on heikompaa kuin kantaväestöllä ja koulutuspolut hyvin erilaiset kuin kantaväestöllä. Tähän on saatava muutos. Ei inhimillisiä resursseja voi heittää hukkaan tällä tavalla. Samaan aikaan joudumme kilpailemaan myös suomalaisista nuorista, jotka liikkuvat globaalissa ympäristössä luontevasti aivan samoin kuin muidenkin maiden nuoriso. Vetovoimainen ja omaleimainen koulutustarjonta, tieteellisesti vahvat kärkialat ja aito kansainvälinen toimintaympäristö ovat menestystekijöitä, joita jokaisen korkeakouluyhteisön kannattaa ja pitää jatkuvasti tavoitella ja kehittää. Kiitän kaikkia yliopistokeskuksen toimijoita ja jäseniä hyvästä yhteistyöstä. Erityisesti haluan kiittää Porin kaupunkia esimerkillisestä yliopistokeskuksen toiminnan kehittämisestä ja tukemisesta, jota ilman ei näitäkään juhlia olisi tarvinnut järjestää. Arvoisa juhlaväki, lopuksi toivotan teille kaikille oikein miellyttävää ja hauskaa illan jatkoa. Hyvä yleisö, Satakunnassa metsästetään vuosittain akateemista karhua. Metsästysaika alkaa lokakuussa ja päättyy toukokuussa. Porin yliopiston akateeminen karhu tutkimuskilpailu on suunnattu 15-vuotiaista 21-vuotiaille nuorille. Tavoitteena on löytää tutkimuksesta kiinnostuneita nuoria ja tarjota heille mahdollisuus näyttää akateemiset kyntensä. Akateemisen karhun tutkimusaihe oli tänäkin vuonna vapaa. Kilpailijat olivat siis jahtaamassa vapaata riistaa. Arvioinnissa pidetään kuitenkin erityisen tärkeänä sitä, että kilpailijat ovat aidosti kiinnostuneita valitsemastaan tutkimusaiheesta. Tänä vuonna palkinnon saa työ nimeltä Aarretta etsimässä. Se on Ulvilan lukion fysiikan ja historian opiskelijoiden tutkimusprojekti. Meillä oli Jari Turusen kanssa ilo ja kunnia arvioida Porin yliopistokeskuksen edustajina tämä työ. Aarretta etsimässä -tutkimusprojekti on hyvä esimerkki onnistuneesta oppiainerajat ylittävästä opetusprojektista. Ammattitutkija luki ilokseen tätä viimeisteltyä raporttia. Ulvilan lukiossa kasvatetaan näköjään lupaavia ja ennakkoluulottomia nuoria tutkijoita. Jo työn johdanto alleviivasi tätä ennakkoluulottomuutta. Se oli lyhyt ja ytimekäs kannanotto monitieteisten tutkimusmenetelmien puolesta. Käsittely eteni johdannon jälkeen verrattain loogisesti. Ensin esiteltiin Ulvilan historiaa ja aineellista kulttuuriperintöä sekä historian tutkimuksen aputieteitä. Tämän jälkeen päästettiin ääneen jokaisessa kulttuuriperinnön tutkijassa asuva pieni insinööri ja esitettiin metallin paljastimia, esiteltiin niiden kehitystä ja toimintaperiaatteita. Raportin liitteenä oli vielä muutama valokuva kenttätyöstä ja löydöksistä. Lopputarkastelussa kerrottiin vielä hiukan kokeilun tuloksista, esinelöydöistä ja tutkimusyhteistyön sujumisesta. Aarretta etsimässä -tutkimusprojektissa ei oikeastaan ole tutkittu historiaa. Sitä vastoin siinä on varsin oivaltavasti rakennettu historiatietoa hyödyntävä
ja fysiikan tietoa soveltava metodologinen koeasetelma. Tällaista asetelmaa voitaisiin rakentaa esimerkiksi soveltavan arkeologian alalla tai kulttuuriperinnön tutkimuksen oppiaineessa. Vaativan koeasetelman rakentamista on ohjattu ilmeisen taitavasti. Työtä ovat ohjanneet Marita Havu ja Juha Kujansuu. Osa työn ansioista meneekin ehdottomasti tällä kertaa opettajien piikkiin, sillä he ovat ennakkoluulottomasti lähteneet ylittämään oppiaineidensa rajoja. Arvaan, että hankkeen oppimistulokset ovat olleet erinomaisia. Leikillinen opetus- ja tutkimushanke on ollut ansiokas ja taitavasti toteutettu. Oli ilo suositella tämän hankkeen palkitsemista akateemisella karhulla. Pidän hankkeen yhtenä erityisenä ansiona sitä, että tieteiden välisessä tilassa seikkailleella työryhmällä on ilmeisesti ollut myös hauskaa tutkimustyön lomassa. Ammattitutkijan työ kun ei ole pelkkää ruusuilla tanssimista ja toisinaan meidän ammattilaisten olisi hyvä omaksua omaankin työskentelyymme näiden nuorten ja aloittelevien tutkijoiden intoa ja työn iloa. Pyytäisinkin nyt kaikkia läsnä olevia tämän työn toteuttamiseen osallistuneita henkilöitä tulemaan tänne eteen vastaanottamaan palkintonsa. Olkaa hyvät. Tulkaa. Hyvät juhlavieraat, seuraavaksi on vuorossa toisen tärkeän palkinnon saajan julkistus ja palkinnon myöntäminen. Vuoden tutkijan valinta on tässä meidän suhteellisen nuoressa tieteyhteisössä jo todella vanha perinne. Ja aikaisempien vuoden tutkijoiden nimet on ikuistettu tuossa aulassa oleville kuparilaatoille, eli näitä voitte lukea sieltä. Vuoden tutkijan valintaprosessi on seuraavanlainen, eli joka vuosi tutkimuksen johtoryhmä, joka koostuu
kaikkien yliopistokeskuksessa toimivien yksiköiden edustajista määrittelee ensin kriteerit sen vuoden tutkijalle, koska meillä on sekä monitieteinen että hyvin monipuolinen, monitahoinen tiedeyhteisö, niin ollaan päätetty sillä tavalla, että nämä kriteerit eivät ole aina samoja, vaan niitä muutetaan vuosittain. Joskus painotuksena voi olla esimerkiksi kansainvälisyys, toisinaan se voi olla juuri palkinto nuorelle tutkijan urapolun alussa olevalle tutkijalle, ja toisinaan taas voi olla painotuksena esimerkiksi yhteiskunnallinen vaikutus. Tämän vuoden tutkijakriteerit oli määritelty seuraavalla tavalla. Vuoden 2015 tutkijan oli sijoittuva tutkijanuran tasoille 1, 2 tai 3, eli professorit olivat sitten tästä pelistä pois suljetut tällä kertaa. Hän on viimeisen 1-2 vuoden aikana saavuttanut jonkun erittäin merkittävän tuloksen joko kilpailun tutkimusrahoituksen haussa tai julkaisutoiminnassa, ja tämä tutkimustulos on saavutettu Porin yliopistokeskuksessa osana täällä toimivan tutkimusryhmän toimintaa. Nämä olivat sitten tämän vuoden tutkijakriteerit. Tutkimuksen johtoryhmä sai 3 erittäin hyvää ehdotusta vuoden tutkijaksi, ja kuten viime vuosina on aikaisemminkin käynyt, niin jouduttiin äänestämään, ja äänestys oli hyvin tiukka, eli voittajan erotti toiseksi jäänestä vain 1 ääni. Vuoden tutkija vuosimallia 2015 on vasta väitellyt henkilö, siis vuonna 2015 väitellyt. Hänen väitöskirjansa ja muut tutkimukset ovat herättäneet hyvin laajaa huomiota kansallisessa mediassa. Ja hän on ollut haastateltavana televisio-ohjelmissa, radiossa sekä useissa lehdissä. Hän on kirjoittanut muiden tutkimusryhmänsä jäsenten kanssa 2 kirjaa, jotka tunnettu tiedekustantaja Kauteaamus on julkaissut. Ensimmäinen näistä ilmestyi vuonna 2009 ja toinen vuonna 2013. Vuoden tutkija vuosimallia 2015 on lisäksi julkaissut artikkeleita myös kansainvälisillä foorumeilla, muun muassa yhdessä muiden Porin yliopistokeskuksen yksiköiden tutkijoiden kanssa. Hän on myös opettanut useita opintojaksoja täällä Porin yliopistokeskuksessa ja osallistunut aktiivisesti tutkimuksen ja opetuksen kehittämiseen, ja hänen tämänhetkinenkin tutkimushankkeensa on erittäin ajankohtainen. Hyvät naiset ja herrat, vuoden tutkija vuosimallia 2015 on Turun yliopiston kulttuurituotannon ja maisematutkimuksen yksikön tutkija Sari Östman. Sitten meillä vuoden tutkijalle on viime vuosina kuullut tällainen miekka. Se on tällainen kiertävä miekka. Sitä saa pitää sitten vuoden ajan, missä sitä sitten pidettiin. Missä niin kuin kaikkein eniten tarvitset, joko kotona tai kotona. Joo, mutta mä laitan sen tänne, eli se kannattaa sitten ottaa mukaan. Ja oliko tässä sitten paperi, joka myöskin todistaa asiaa. Mahtavaa, ettei vaan pääse unohtumaan. Me laitan tämänkin tänne. Selvä, kiitoksia. Ja nyt sitten seuraa vuoden tutkijan puheenvuoro. Joo, suuret kiitokset. Mä siirryn tänne varmuuden vuoksi. Tämä valinta tuli mulle aika suurena yllätyksenä, niin kuin on tullut kaikki muukin, mitä on tapahtunut tänä syksynä. Mun väitöskirja on saanut
sen verran pyöritystä, että mä en ole meinannut itse pysyä perässä. Olen tietysti ollut siitä hirveän iloinen ja tiesin, että sekin aihe on ajankohtainen, mutta on tämä nyt kaikki ollut silti pikkusen hämmentävää. Mutta on ollut hirveän suuri ilo tutkia elämäjulkaisijuutta ja sosiaalista mediaa, ja niinkin monesta näkökulmasta, kun mä olen sitä loppujen lopuksi saanut tutkia. Mä oon suunnattoman kiinnostunut siitä, miten me jäsennetään elämäämme, miksi me tehdään asioita niin kuin me tehdään. Ja tämän väitöskirjaprosessin ohella on kulkenut tosi monenlaisia polkuja, joista Tarmo tässä muutaman mainitsikin. Ne on liittynyt muun muassa internetin ja sosiaalisen median historiaan ja on auttaneet asettamaan tämän mun pääpolkuni ikään kuin vähän laajempaan tieteelliseen kontekstiin ja yhteiskunnalliseen myös, ja antanut sille syvyyttä. Mun nykyinen tutkimusaiheeni, joka liittyy erityisryhmiin kohdistuvaan verkkovihaan ja on tällainen pieni ja lyhyt hanke, on myös siinä mielessä mun mielestäni äärimmäisen mielenkiintoinen, että sekin liittyy siihen, miten me ihmiset ajatellaan, miten me tehdään asioita, mikä meitä motivoi. Mulle itselleni tutkijan tie on ollut jo hirveän monta vuotta se on ainoa oikea motivaattori ja uravalinta, mutta se ei ole ollut mitenkään kivetön. Vähän niin kuin Anna Sivula sanoi tuossa äskeisessä esittelypuheessaan akateemisen karhunvoittajille, että ammattitutkijan tie ei ole aina niin kauhean ruusuinen. Eikä ole munkaan tieni ollut kauhean kivetön välttämättä. Tutkija saattaa vaikuttaa vaikka luennoidessaan tai mediassa esiintyessään hirveän itsevarmalta ja paljon tietävältä. Ja siltä, kun koko elämä ja elämäntyö siintäisi tosi selkeinä hänen silmissään koko ajan ja kaikki olisi selvää ja varmaa. Mutta niin se ei kuitenkaan välttämättä ole. Sen onnistumisen taustalla on tavallisesti paljon tosi kovaa työtä, kyseenalaistamista, mutta myöskin intohimoa. Mä itse uskaltauduin yliopistoon vasta lähes kolmekymppisenä pitkien vuosien jälkeen, jotka uhkui epävarmuutta, kouluttamattomuutta, myöskin teatterin tekemistä, mutta tulin tänne tosiaan vasta lähes kolmekymppisenä. Ja sitten vielä kesken väitöskirjatyön menetin puolet aivoistani ja vähän niin kuin kehoni, ja sitä myötä meni kaikki se itsevarmuus, mikä siihen mennessä oli kerätty. Mä oon satoja tuhansia kertoja kyseenalaistanut osaamiseni, älyni, pystymiseni, jaksamiseni, ihan kaiken mahdollisen, mutta en yhtä. En tiedon tahtoani. En sitä, että mä haluan oppia uutta läpi elämän, ja sitähän se tutkijan työ pohjimmiltaan on. Se on myös monen muun asian alku ja juuri. Ja kaiken mun epävarmuuteni keskellä ensimmäisenä vuosina täällä sitä tiedon tahtoa ruokki ja lietso tuleen kaikki ne, joiden opissa mä sain täällä olla. Erityisesti professori Anna Sivula ja sittemmin professori Jaakko Suominen. Mä en voisi heitä kahta kiittää mitenkään tarpeeksi, koska mun tutkijuuteni on kaikkiaan aika suurelta osin heidän ansiota. Kiitokset kuuluu tietysti myös tutkijatovereille, kuten yliopistolehtori Riikka Turtiaiselle, jonka vanavedessä mä oon tätä merta saanut koko ajan seilata ja oppia paljon. Ja esimerkiksi lehtori Petri Saarikoskelle, jolta mä oon saanut tosi runsaasti apua ja sitä, mikä luo työskentelyilmapiirin, nimittäin työystävyyttä. Ja jälkimmäisestä tietysti kunnia kuuluu koko KTMT-henkilökunnalle. Ei hyvät asiat ja ideat ja innovaatiot tavallisesti synny missään tympeessä tai pelokkaassa ympäristössä. Ne syntyy semmoisessa paikassa, missä voi yhtä hyvin valittaa kuin nauraa, joskus vaikka vähän itkeet tirauttaakin jossain käytävän nurkassa. Sama koskee koti- ja vapaa-ajan ilmapiiriä. Ilman mun oman laumani ja rakkaimpien ystävien tukea, niin enhän mä olisi saavuttanut tutkijan urallani tätäkään hetkeä. Eli tämä nyt mulle myönnetty kunnianosoitus kuuluu yhtä hyvin kaikille niille, joiden ansiosta mä oon saanut kehittyä tutkijana näin luovaksi ja intohimoiseksi ja joskus jopa myös itseäni luottavaksi, edes pikkuruisen. Itsenäistä kovaa työtä toki tarvitaan myöskin, mutta pohjimmiltaan voima ja menestys syntyy aina yhteistyöstä. Kiitos. Ilta jatkuu tuolla iltapalan ja muiden nautintoaineiden merkeissä, joten toivotan teidät tervetulleeksi sinne. Olkaa hyvä.